Opinovia auto on ja palvelu on tarkoitettu kyllä aikuisille ihmisille etupäässä, mutta periaatteessa mehän palvellaan kaikkia. Eli on nuoria käynyt tässä ja heidän kanssa ollaan juteltu ja sitten eläkeikäisiä ollaan ohjattu eteenpäin, mutta kyllä se pääkohderyhmä on aikuiset opiskelijat. Ja myös yritykset ja yrittäjät on erittäin tervetulleita asiakkaaksi sitten myöskin, eli jos lähdetään tarkastelemaan henkilöstökoulutuksia ja tämän tyyppisiä asioita. Tämä on tämmöinen yhden luukun palvelupiste sitten tässä, kiertävä sellainen toki. Asiakas saa tietysti tätä koulutustietoa, eli mehän edustetaan kaikkia pirkanmaalaisia oppilaitoksia tässä, yliopistoa ja ammattikorkeaa ja toisen asteen koulutuksen järjestäjiä, tutkintoja. Kun asiakas tulee, niin totta kai lähdetään siitä, että mikä on asiakkaan kysymys ja myös se tilannekin asiakkaalla. Ja aina ei mennä niihin koulutuksen kuvioihin, vaan asiakkaan tilanteen mukaisesti. Ollaan monen kerran keskusteltu myös työhakuasioista ja terveysasioista. Silloin katsotaan, että miten asiakas pääsee parhaiten eteenpäin tilanteessaan. Ja pääpainohan tietysti on nämä erilaiset koulutusvaihtoehdot ja mahdollisuudet, mitä on tarjolla täällä Pirkanmaan alueella. Ja niitä on aika runsaasti siellä, että voisi sanoa, että aina löytyy jokaiselle jotakin. Pyrin saamaan aina asiantuntijoita mukaan, TE-toimiston edustajia, oppilaitoksien edustajia, koulutussuunnittelijoita, opettajia, ohjaajia, kaikkia näitä, jolloin sitten kun asiakkaita kohdataan, niin sitten saadaan heti välittömästi asiakkaalle niitä tarkennettujakin tietoja. Ja aina ei heti löydetä vastausta suoraan, vaan sitten sovitusti sitten asiakkaalle hoidetaan se vastaus. On tietysti tilanteita, joissa on selkeä niin kuin tavoite aikuisella olemassa ja suunta, mihin ollaan menossa, mutta sitten hyvin paljon myös aikuisia, jotka kulkevat miettien, mitä haluaisin tehdä ja mihinkä minun kannattaisi nyt lähteä ja mihinkä panostaisin nyt sitten opiskelua ja mistä saisin työtä ja näin poispäin. Aikuisilla on sitten se etuus, että osallistuminen ja lähteminen ja liikkuminen sitten kauemmaksikin esimerkiksi opiskelemaan niin on monta kertaa helpompaa kuin sitten nuorilla. Että se on niin kuin, voidaan katsoa laajemmin niitä vaihtoehtoja aikuisille. Että se on niin kuin hyvä juttu. Onhan täällä toki saatu semmoisia hyviä nopeita keissejä aikaiseksi, jossa henkilö on lähtenyt jatkamaan opiskelujaan vuosien jälkeen ja sillä tavalla, että ollaan löydetty ne polut ja tahot sitten, kenen kanssa homma on onnistunut. Ja sitten me lähdettiin Filippulaan.